Kannas uuni kiinni, noin. Katsotaas mitä täältä löytyy. Rakkauden rannas, pikkuja kalapihvejä sydämellä. Rakkauden kultainen kala tuo terveellinen on. Jos kultainen kalapihvi kaupan hyllystä, täytyy ensi kesänä poistaa nämä kalaa. Kala on terveellistä. Rakkauden, I love you, kiss me you, love me friend, don't kiss me, I love you, kiss, I love you, I love you. Rakkauden ruoka tuo sydämen muotoinen, on ystävä taika, rakkauden.